Ystävät, en tiedä vielä missä vaiheessa me elämme, mutta haluan kertoa teille, näin kirjoitin 7 vuotta sitten vuonna 1985 kirjassa Pasuna soi. Koin Herran johdattavan minua muistelemaan ja lukemaan, mitä tässä kirjassa profetoitiin. Tätä kirjaa naurettiin ja pilkattiin kaikkialla. Näin minä sanoin. Yhdysvallat tuhotaan tulella. Yllättävä tuho on tulossa, ja vain harvat uskovat sen. Harvat pääsevät pakoon. Yllättäen, yhdessä hetkessä, vetypommit tuhoavat tämän kansakunnan. Päivämme ovat luetut. Yhdessä hetkessä kaikki on ohitse. Jumala tulee tuomitsemaan Amerikan sen väkivaltaisuuksista, rikoksista, luopumisesta, miljoonien vauvojen murhaamisesta, sen leuhkivasta homoseksuaalisuudesta ja sadomasokismista, turmeluksesta, sen juopumuksesta ja huumeista, hillittömistä avioeroista, rivoista, pornografiasta, noituudesta, lasten sukupuolisesta hyväksikäytöstä, saatanan palvonnasta, järjettömästä väkivallasta, likaisesta televisiosta. Sillä Raamattu sanoo, sen tähden hänen vitsauksensa tulevat yhdessä päivässä, kuolema ja suru ja nälkä, ja hän joutuu tulessa poltettavaksi, sillä väkevä on Herra, joka on hänet tuominnut. Ja maanpiirin kuninkaat, jotka hänen kansansa ovat haurautta harjoittaneet ja hekumallisesti eläneet, itkevät ja parkuvat häntä, kun näkevät hänen palonsa savun, sillä sinun tuomiosi tuli yhdessä hetkessä. Ilmestyskirja 18:8-9. Ilmestyskirja 18:16 kertoo, miten valtavat rikkaudet tuhoutuvat yhdessä hetkessä. Sefania 1:18. Eivätkä voi pelastaa heitä heidän hopeansa ja kultansa Herran vihan päivänä. Hänen kiivautensa tulessa kuluu koko maa. Sillä lopun, äkkilopun, hän tekee kaikesta maan asukkaista. Jesaja 47:10. Sinä luotit pahuuteesi. Sinä sanoit, ei kukaan minua näe. Sinä sanoit sydämessäsi, minä eikä ketään muuta. Toisin sanoen, minä olen ykkönen, tämä kansakunta on numero 1. Sen tähden kohtaa sinua onnettomuus, jota et osaa manata pois. Sinut yllättää tuho, josta et lunnailla pääse. Äkkiä kohtaa sinua perikato, aavistamattasi. Se tulee siis odottamatta, tietämättä. Hesekiel 22:20. Minä kyllä tiedän, että useat näistä kohdista koskevat Israelia, mutta ne koskevat myös kaikkia muita kansoja. Sillä 3. ja 5. Mooseksen kirjan mukaan ne koskevat jokaista kansaa, joka hylkää Jumalan ja tekee syntiä häntä vastaan. Minä kerään teidät ja lietson teihin vihani tulta, ja te sulatte keskellä Jerusalemia. Niin kuin hopeaa sulatetaan keskellä ahjoa, niin sulatetaan teidät sen keskellä, ja te tulette tietämään, että minä, Herra, olen vuodattanut kiivauteni teidän ylitsenne. Odotahan hetki, sinä sanot. Etkö sinä sanonut samassa kirjassa, että näet ohjusten tulevan yli Pohjoisnavan tuhoamaan Amerikan Neuvostoliiton tieltä? Mutta katsopa, mitä sen jälkeen on tapahtunut. Neuvostoliittoa ei enää ole olemassa, kuten silloin, kun kirjoitit tuon profetian. Ystävät, haluan tämän nauhalle. Kuuntelet Times Square-seurakunnan tilaisuutta sunnuntai-iltana 2. helmikuuta 1992. Eilen Jeltsin vieraili presidentti Bushin kanssa Camp Davidissa ja julisti, että Neuvostoliitto ei enää pidä Yhdysvaltoja vihollisenaan. Jeltsin sanoi, että ydin ja kaikki muut joukkotuhoaseet maailmassa pitää eliminoida. Venäjän ulkoministeri Andrei Kozyrev sanoi, ettei Neuvostoliitto pidä USAta enää vihollisenaan. Jeltsin peräänkuulutti tieteellistä yhteistyötä Venäjän ja USAn välillä, jotta koko maailman ylle voitaisiin rakentaa ydinsuoja estämään ydinsodan uhka. Hän julisti Venäjän myös aikovan kieltää eräiden maailman tehokkaimpien pommikoneiden tuotannon sekä kaikkien ilmasta ja mereltä laukaistavien risteilyohjusten tuotannon. Kuulostaa
Kuulostaa siltä, että olemme rauhan kynnyksellä, eikö totta? Nyt sinä sanot, veli Wilkerson, etkö nyt haluaisi myöntää erehtyneesi ja puhuneesi omasta päästäsi pikemminkin kuin Jumalan sydämeltä? En minä vastaan. En alkuunkaan. Salli minun kertoa, mitä tulee tapahtumaan. Haluan jakaa jotain muuta kanssanne. Kuusitoista vuotta sitten kirjassani Valmistautuminen tuomiolle kirjoitin sivulla 34. Kommunismi ei ole todellinen vihollinen. Vihollinen on meidän sisimmässämme. Se vaani jokaisen kadun kulmassa, teidän villien miesten ja naisten mielessä. Vihollinen on saatana. Kommunismi on vain pahan ilmentymä. Yksi pahan ilmentymä. Ja Jumalalla on riita-asia kommunismin kanssa, ja hän tulee tuhoamaan sen maan pinnalta. Jumala on paljon enemmän huolissaan sodasta ristiä vastaan kuin kommunismia vastaan. Kommunismi ei tule hallitsemaan maailmaa, vaan Jumala. Tuomio tulee kaikkivaltialta Jumalalta ja pyyhkii pois Venäjän ja Kiinan imperiumit. Näin sanoin 16 vuotta sitten. Luen vielä vähän sivulta 75. Luin tämän taannoin ja vapisten painuin polvilleni ja sanoin, oi hyvä Jumala. En sen tähden, että olin saanut sen Jumalta, vaan siksi, että se toteutuu. Ja koska senkin jälkeen, kun olin sen tuonut julki, se ei vaivannut minua yhtään. Kuinka lähellä loppua me olemmekaan. Tämä on kirjoitettu meidän taloudellisesta tilanteesta 16 vuotta sitten, vuosien 74 ja 75 laman jälkeen. Talouselämä pysähtyy. Jumala tuomitsee meidän taloudellisella katastrofilla. Vakavat rahaongelmat iskevät suuriin ja pieniin kaupunkeihin. Osa valtiot ja paikallishallinnot tulevat olemaan konkurssin partaalla. Konkursseja tapahtuu yhdessä yössä ja kaikki muuttuu. Välillä tilanne helpottuu vähäksi aikaa. Ystävät, en edes muistanut, että näin väliaikaisen helpotuksen tulevan. Sanoin tämän 16 vuotta sitten ja kuulin sen uudestaan viime viikolla. New York joutuu konkurssiin. Uskon tämän koko sydämestäni. Eikä siihen mene kauan. Työntekijät marssivat kaduilla. Raivoisat kansanjoukot ryöstelevät taloja. Autoja kaadetaan kaduilla. Väkivalta ja verenvuorotus tulee suuriin kauppoihin. Aseistetut joukot tuovat ruokatarvikkeita kaupunkiin. Sekasortoa lisää ammattiliittojen lakot. New York ja New Jersey joutuvat myös konkurssiin. Poliisin tarjoama suojelu on lähes olematonta. Itse asiassa työttömiksi joutuneet poliisit liittyvät väkivaltaisuuksiin. Koko kansakunta vapisee taloudellisten ja sosiaalisten mullistusten edessä. Sijoittavat kerskuvat vain viikkoja aikaisemmin, että hyvät ajat jatkuvat loputtomiin. He etsivät kuin hukkuvat rotat suojaa taloudelliselta myrskyltä. Uskotko todella, että Amerikka tuhoutuu valtavassa vetyaseiden aiheuttamassa palossa? Kyllä. Ja näin minä uskon kaiken tapahtuvan. Minun on sanottava ensin tämä, siitä mitä nyt kerron. En voi sanoa, että se on jumalallista. En voi sanoa, että olen saanut sen Jumalalta. Minun täytyy sanoa, kuten Paavali, ruumiissaan tai pois ruumiista, en tiedä. Tiedän, että olin rukouksessa, kun tämä tuli. Mutta en sano, enkä halua, että kukaan nauhaa kuunteleva sanoo, että uskon tämän olevan jumalallinen ilmoitus tai profetia. Tämä on jotain, minkä koen sydämessäni, että näin tulee tapahtumaan. Jeltsin poistuu näyttämältä hyvin pian. Hän on vain kulissi. Jumala on antanut aikaa, jotta juutalaiset pääsevät Israeliin ja evankeliumi pääsee Venäjälle ja kaikkiin sen satelliittivaltioihin. Jumala tekee tätä juuri nyt. Venäläiset pastorit, joista jotkut ovat vieraille toimistossamme ja tässä seurakunnassa, jakavat saman käsityksen. He todistavat aivan samaa, jopa aikataulun puolesta, että profetiat, joita kaikkialla Venäjällä on saatu, puhuvat täsmälleen samaa, mitä minä nyt kerron teille. Erilaisia kuvauksia ajan tapahtumista, jotka kaikki puhuvat samasta ajasta. Minä uskon, että Venäjä tulee kirjaimellisesti joutumaan kaaukseen ja anarkian kouriin.
tulee nälänhätää ja mellakoita. He ovat kotiuttamassa nyt 900 000 sotilasta, jotka palaavat kilpailemaan ruoasta ja asunnosta niiden kanssa, joilla ei itselläkään sitä ole. Ja kun he tulevat kaduille, eikä ole ruokaa syödä eikä asuntoa, niin voit kuvitella, millainen kaos syntyy. En usko minkään, että mitkään valtiot maailmassa voivat estää nälänhätää puhkeamasta. Suuria maailmanlaajuisia yrityksiä tullaan tekemään, mutta ne eivät voi estää sitä, mitä tulee tapahtumaan. Uskon, että seuraavan 2 vuoden kuluessa, tuon kaaoksen keskellä, nousee johtaja. Hän ei ole sotilas, vaikkakin on niiden ympäröimä. Hän on hyvin puettu ja länsimaalaisen tyyppinen urbaani ihminen. Erittäin älykäs ja puhuu ulkonaisesti kärsivällisyyden ja ystävällisyyden sanoja. Sisimmältä olemukselta hän on kuitenkin säälimätön. Hän kantaa kätkettyä vihaa Israelia kohtaan. Hän on epäilemättä saanut koulutuksen länsimaissa. Ja tämän kuulen sisimmässäni. Jumala tulee käyttämään tätä miestä tekemään kaikkien aikojen suurimpia ihmeitä. Me näemme, miten neuvostoimperiumi romahti 2 vuodessa. Samalla Yhdysvallat uppoaa syvemmälle ja syvemmälle. Taloutemme vaipuessa kohden syvyyttä. Maailma, ei vain japanilaiset, mutta koko maailma nauraa meille. Sillä tämä johtaja nostattaa yllättäen ympärilleen uuden maailmanjärjestyksen venäläisen liittovaltion. Ja maailman ennätysajassa hän pakottaa Venäjän armeijan ja laivaston takaisin suurvallaksi. Tiestän, että ne 20 000 ohjusta ovat yhä siellä. Ne ovat yhä siellä. Joitakin on ehkä yritetty purkaa, mutta niiden voima on yhä siellä ja tulee olemaan. Tämä mies järjestäytyy valtavalla voimalla. Me muutamme pois Euroopasta ja Venäjä täyttää tyhjiön, koska kun me olemme pois, eikä meillä ole taloudellista mahtia eikä tahtoa. Jumala iskee meitä ottamalla meiltä pois tahdon puolustaa itseämme. Kun tämä tapahtuu, Japani ja Eurooppa tekevät liiton Moskovan kanssa. Miljardeja dollareja virtaa tämän uuden federaation kassoihin. Sitä kutsutaan rauhanarmeijaksi. Uudeksi maailmanjärjestykseksi. Tämä mies on lipevä. En tiedä, ehkä hän puhuu englantia. Kysyt, onko hän antikristus? Ei, en usko. Hän saattaa olla eräs antikristuksen edelläkävijöistä. En kuitenkaan tiedä. Uskon, että kaikki tämä voi tapahtua ennen vuotta 2000. Ja siihen on vain 8 vuotta. Ja tämä tulee olemaan voima. En välitä, miten taloudellisesti vahva Euroopan yhdistynyt kuningaskunta tulee olemaan. Heillä ei ole armeijaa, eikä sotilaallista mahtia, eikä ydinvoimaa. Venäjällä on. Venäjä voi hyökätä Israelia vastaan vain, kun me emme ole sitä pysäyttämässä. Kuinka Venäjä voisi hyökätä Israeliin, jos Amerikka on paikalla koko voimallaan? Koska meidät tuhotaan, siinä vastaus. Tällä tavoin näen tapahtumin kehittyvän. Näen, kuinka päivä tulee, jolloin ihmiset juhlivat ja ovat piknikillä ja kaikki näyttää aurinkoiselta. Kaikki tapahtuu yllättäen. Jos luet ilmestyskirjan 18 lukua, niin näet, miten maa, joka elää herkutellen ja jonka rikkauksesta kaikki maailman kauppiaat ovat rikastuneet, Raamattu sanoo. He katselevat laivoistaan, kuinka savu nousee. Savu nousee itärannikolta ja länsirannikolta. Ja he valittavat, he eivät voi enää tuoda autojansa ja tavaroitansa tänne. Peli on pelattu, kaikki palaa. Ystäväni, minun tehtäväni on ainoastaan sanoa tämä. Minua ei enää vaivaa, mitä kukakin siitä ajattelee. Minä en enää siitä välitä. Olen nähnyt näkyjä, joissa seison joidenkin pilvenpiirtäjiemme huipulla. Itse asiassa me asumme 30. kerroksessa ja näin kaupungin ylitse. Kerran näin unen, jonka kerroin vaimolleni herättyäni.
kultaseni näin pilven tuolla suunnalla kaukana. Sanoin, se on Washington, se tuhoutuu. Näin toisenkin pilven, se oli Philadelphia. Sanoin, että seuraava on New York, meidän kaupunkimme. Otin häntä kädestä ja sanoin, kultaseni näin kirkkauden. Ja yhtäkkiä kaikki oli ohi. Veli Wilkerson, sinä sanot, tuo on pelottavaa. Jumalan pyhiä tämä ei pelota. Sinä sanot, Jumalahan on luvannut varjella meidät vihan päivältä. Ystävät, helvetti on tuo viha. Se on helvetti itse. Syvyys. Kun tuo päivä tulee, Raamattu sanoo, että hän kuljettaa meidät tulen läpi. Merkitseekö se, että sinä selvit hengissä? Ei, vaan sitä, että sinä menet suoraan kirkkauteen sen lävitse. En välitä siitä, lähdenkö täältä tempauksen kautta, vaikka palamalla poroksi, sillä yhdessä hetkessä minä olen Herran luona. Ystävät, kuoleman pelko ja kaiken materiaalisen menettäminen on ainoa ote, jonka saatanalla voi olla meihin. Kun luovut materiaalisista linnoituksistasi ja elämisen pelosta ja pyydät pyhää henkeä antamaan sinulle oman elämänsä, Jeesuksen elämän, ei paholainen eikä yksikään pelko voi sinua vahingoittaa. Sinä pääset niiden ylitse. Haluan lukea teille katkelman kirjasta Pasunan soi. Näin kirjoitin 7 vuotta sitten. Ennen suurta viimeistä katastrofia tulee pienempiä, ennen suurta paloa tulee pienempiä paloja Lähi-idän öljykenttien syttyessä tulee. Kirjoitin tämä 7 vuotta sitten. Ovatko öljykentät tulessa? 600 öljykenttää oli tulessa. Niiden sammuttaminen kesti lähes vuoden. Niiden savu nousee yötä päivää varoituksena tulevasta suurpalosta, joka tapahtuu Amerikassa. Öljyn tuottajat joutuvat paniikkiin. Hyvin pian. Ja tämä kirjoitettiin Yhdysvaltojen taloudellisen menestyksen ollessa huipussaan. Hyvin pian taloudellinen painajainen räjähtää. Pelottavia uutisia on tulossa. Oi sinä, joka asut paljojen vetten päällä. Sinä kalleuksista rikas. Sinun loppusi on tullut. Ahneutesi tähden. Haluan nyt kertoa, miten Jumala vie meidät tästä läpi. Mitä suuri lopullinen palo merkitsee voittajalle, joka rehellisesti voi sanoa, elän tai kuolen, olen Herran oma. Sen tähden kirkastakaa Herraa tulilla Herran Israelin Jumalan nimeä meren saarella. Voittajaa ei Jumala viha kosketa, koska se tarkoittaa helvettiä. Koetuksen ahjosta olen teidät valinnut. Tuomio, joka tulee tuomioksi kadotetuille, tulee pelastamaan nöyrät ja pyhät. Minun hengissä selviäminen täällä maan päällä on yhden tekevää. Minä ja voittavat ystäväni olemme jo arkissa sisällä. Meitä varten on parempia suunnitelmia. Meidät kirkastetaan. Ja Herra heidän Jumalansa pelastaa heidät sinä päivänä niin kuin kansansa lauman, sillä he ovat kuin kallisarvoiset kivet hänen kruunossaan, kohotetut kuin viiri maan ylitse. Tajuammeko sen, että viimeinen palo voi tuhota vain tämän maallisen ruumiin, mutta se antaa meille taivaallisen ruumiin? Seurauksena on välitön kirkkaus. Kuinka sillä voisi olla meihin mitään vaikutusta, kun me jo nyt olemme kuolleita tälle maailmalle? Oletko sinä kuollut maailmalle? En halua sinun poistuvan täältä pääpainuksissa ja sano vaan, en enää voi kuunnella tuota. Mene jo asian hyvän puoleen. Kylläpä meillä on täällä hyvä lupaus. Haluan näyttää sinulle, mitä Jumalan ihmisille tapahtuu. Pyydän, että järjestät aikaa tavataksesi minut taivaassa.
Haluan tavata sinut jossain siellä valtaistumelle johtavan tien varrella. Tai niiden puiden alla, jotka eivät koskaan lakkaa tuottamasta hedelmää. Aion olla siellä, koska olen ollut kovaaninen täällä, olen kovaaninen myöskin siellä. Siellä saamme iloita ja sanoa, eikä Jumala ollutkin hyvä, kun hän varoitti ja valmisti meitä, eikä jättänyt meitä pimeyteen. Silloin ylistämme ja kiitämme kaikkivaltaista Jumalaa hänen uskollisuudestaan. Tapaatko minut siellä?